digitaalisuus ja tuottavuus kulkee käsi kädessä ja ne on ihan hurjan mielenkiintoisia. Nyt ollaan aika aallonharjalla siinä, että sensoriteho on parantunut ja tuotteet on halventunut ja niiden saatavuus on parantunut. Ja siitä syystä ne työkalut demokratisoituu tosi vahvasti ja enemmän tekijöitä pääsee markkinoille. Mikä on myös mielenkiintoista on se, että rajapinnat on avattu, on paljon open source-teknologiaa, mitä käytetään myös valtion jutuissa. Ja kaikennäköiset hackathonit ja yhdessä luominen tuo sitä, että saadaan vähän erilaisia ideoita ja uusia näkökulmia asioihin. Mun mielestä teknologian halpeneminen on superhieno asia ja sen saatavuus ja kaikkea muuta, sen demokratisoituminen, mutta myöskin se, että ihminen lopulta ajaa niitä muutoksia ja sitä tuottavuutta. Ja teknologia on superhieno työkalu siinä ja siitä me tullaan keskustelemaan, mutta myös niistä asioista, että millaisia toimintatapoja tai millaista johtajuutta tarvitaan siihen, että voidaan hyödyntää niitä teknologian tuomia etuja. Siinä ohjelmassa on aika paljon erilaisia näkökulmia siinä mielessä, että siellä on tosi konkreettisia case-exampleita, ihmisten parhaita toimintatapoja, siellä on tehtyjä tuloksia, joita käydään läpi ja neuvoja, mutta sitten myöskin siellä keskustellaan ja avataan dialogia siitä, että mitä kaikkea voisi tehdä ja mitkä olisi parhaita toimintamalleja. Päivän lopuksi mä pääsen vielä grillaamaan muutamia herrasmiehiä, muun muassa Mikko Kososta Sitralta, sellaisessa kuin Totta vai Tarua -paneelissa. Ja me tehdään sitten tosi hauska ja katsotaan, mitä siitä syntyy. Tulkaa mukaan.